Mikä luonteeläin tuoli? Okei, hei, kohta meillä alkaa täällä Porin mega super osakilpailu chilin syöntiä. Katsotaan kenellä on kovimmat kivun kestävyydet ja paras huumori, parhaat ilmeet. Hauskaa tulee oleen, toisilla ehkä jopa vähän tuskaa. Meillä on täällä kokonaista 8 osanottajaa, toinen toistaan kovempia jätkiä. Kyllä, tällä kertaa kaikki on miehiä. Mä kerron tässä hetken päästä, kutsutaan kilpailijat tänne, mutta mä kerron lyhyesti, että miten tää homma menee. Ja voittajallehan on mahdollisuus osallistua 2 viikon päästä Tampereella järjestettävään Chilifest Finlandin Nagamoritsin MM-syöntikilpailuun. Eli jos tuntee siltä, että kisan voitettuaan kantti kestää, niin sieltä löytyy pöydästä 1 paikka syöjien joukosta. Mun nimeni on Marko Suksi, olen Poppamiehestä kotoisin sekä toimin myös Chilifest Finlandin toiminnanjohtajana, joten jos on festarista jotain kysyttävää myös, niin tuolta tiskiltä voi tulla kyseleen, maistelee tuotteita tai sitten nykii mua hihasta, että mua jotain tyhmää läppää löytyy kyllä, jos asian vierestäkin. Okei, eli homma tehdään tällaisella, mitä mä kutsun brittiläiseksi tavaksi, koska ainakin omasta mielestäni ekan kerran käytti julkisesti tällaista chilinsyöntikilpailua. Tämä on tämmönen last man standing, jossa syödään eri tulisuuksisia chilejä miedommasta tulisempaan asti, kunnes kaikki paitsi yksi on luovuttanut. Tämä tapahtuu hyvin yksinkertaisesti niin, että täällä on jokaiselle lautanen, jossa on 1 chili. Lähdetään miedommista, täältä löytyy ihan thai-chilejä, täältä löytyy jalapenoa, löytyy habaneroa, erilaisia. Ja loppujen lopuksi täältä löytyy myös Nagamoritsi, pahamaineinen, yksi maailman tulisimpia chilejä. Tämä chilin tulisuus menee todellakin, on tällainen Scoville-asteikko, jolla mitataan niin yli 1 miljoonaan. Ja ihan referenssiksi, niin jalapeno kulkee siellä 10 000 tietämillä. Eli puhutaan aika stydistä tavarasta. Mutta tosiaan tässä kun lasketaan sitten yleensä yhteen ääneen aina 1, 2, 3 chili. Ja silloin jokainen osallistuja syö 1 chilin ja sen jälkeen tuodaan seuraavat chilit eteen. Taas lasketaan samalla lailla 1, 2, 3 chili ja se ketä ei syö sitä seuraavaa chiliä katsotaan sitten luovuttaneeksi, eli silloin loput kisaajat jatkaa. Ja tätä mennään portaittain siihen asti, kunnes on enää 1 jäljellä. Jos Nagamorits-vaiheessa on useampi kisailija jäljellä, niin ne syö 1 Nagamoritsin kerrallaan niin kauan kunnes viimeinen on enää jäljellä, eli muut on luovuttanut. Luovuttaa voi myös sillä, että tarttuu maitolasiin, eli se katsotaan luovuttamiseksi. Tietysti sitten, jos sitä chiliä ei kokonaan syö, taikka tulee huono olo tai muuta, niin se myöskin sitten lasketaan luovuttamiseksi. Mutta kaiken kaikkiaan varmasti tulossa viihdyttävä kisa, hauskaa ilmeitä, muuta tällaista. Voisin tässä vaiheessa kutsua meidän kisailijat tänne, eli ensimmäisenä Kalle Mattila. Aplodeja. Jari Mattila, jos on nopea. Mutta oliko sä Kalle Mattila? Ei. Siellä. Okei, loistava. Tervetuloa ja tähän vaan reunimmaiseksi. Morjesta. Seuraavana numero 2, Juha Hermunen. Juho, anteeksi. 3. Joonas Laaksonen. 4. Sami Peltola. 5. Jonne Lahdenmaa. 6. Toni Stark. 7. Mikko Heinonen. Ja 8. Jari-Matti Manninen. Oliko se Manninen juuri kun meni vielä helpottamaan? Joo, olkaa ihan se kutsumajärjestyksessä tossa niin. Jos mä itse siirryn vähän tähän johonkin päin. Okei. Ja hetkinen, joo. 1 vielä puuttuu, elikkä
Eli sieltä tuli Manninenkin sitten vielä. Me sinne laitaan ihan, niin on kaikki numerojärjestyksessä, niin on helpompi pitää tässä sitten kirjaa. Mitäs, onks teillä jotain niinku strategioita? Onks ketään teistä ollut ennen syömässä chiliä-kilpaa? Yksi löytyy konkarilla. Nakakisassa olit numero 2 viime vuonna. Aika kova ennakkosuosikki, ettei sanoa. Miten onko sulla toleranssit säilynyt edelleen? Et onko mennyt samaan tahtiin vai? Ei ehkä nyt on niin paljon tullut treenattua, mutta... Niin tosiaan ei niin paljon ihan tullut treenattua, mutta... Kyllä sitä nyt syötyy tulee. Pettymys se, jos voittoa ei tuu. Ihan suoraan voi sanoa. Ainakin vittuiluu puhuu. Ennakkosuosipaino on kova, se helposti pistää yhä yllä. Kyllä, aika kovaa tekstiä tulee sieltä. Mites muut, onko täällä käsi ylös ne, ketä on lähtenyt tänne voittamaan? Aivan loistavaa. Annetaan voittajille aplodit. Ja perään heti niille, kenellä on huumoria ja pelihenkeä lähteä kokeilemaan myös, vaikka tullut edes voittamaan. Toi on hieno homma.